copii totale, numărul relinie, tu, bă, scoi risco! Să se ta, ura de corpii, transmite. Oikein hyvää sunnuntai-iltapäivää ja samaan hengenvetoon oikein hyvää YK-päivää, jalkapallon ystävät. Ja tervetuloa vielä kerran tällä kaudella Jyväskylään, Jyväskylän harjulle, jossa alkamassa on jalkapallon kakkosen kauden viimeinen JJK:n kotipeli. Ja kuten kuvastakin näkyy, niin olosuhteet ovat vähintäänkin arktiset. Tuossa juuri ennen ottelun alkua nostettiin Harjulla punainen kortti rasismille ja samalla julistettiin tämä Harjustadion rasismin ja muun syrjinnän vastaiseksi alueeksi. Ja tuohon ajatukseen on kyllä hieno ja helppo yhtyä. Kohta mennään ottelun taustoihin ja pelaajien taustoihin. Katsotaan tämä Jimi Saarikko, B-junnu-ikäinen laitalinkki, antaa sitten alaspäin Jonne Porkkaa, Ville Kirvesoja. Hienosti pystyyn, Tuomas Koppelomäellä on paikka, tarjoilee vielä syötön ja näin ottelun ensimmäisellä minuutilla Eduard Sirjaakko siirtää kotijoukkueen 1-0 johtoon. Oli upea syöttö, mutta oli myös erinomainen Tuomas Koppelomäen diagonaalijuoksu, poikittainen juoksu aivan siinä puolustuslinjan rintamassa. Hyvin sinne aivan maalivahdin nenän eteen Juha Snellman JBK maalilla. Siihen tulee kaksikin JJK-pelaajaa, sekä Aleksis Lehtonen että jo maalin tehnyt Eduard Sirjaakko. Nousunsa siis jo varmistaneet Järvenpään palloseura Keski-Uudeltamaalta ja sitten sieltä Turun kupeesta perinteikässä jalkapalloseura Pargas IF, Paraisten IF. Sirjaakko ei ole paitsi, jossa vilkaisee, etenee ja ampuu kohti taka-alanurkkaa, mutta aavistuksen siinä pääsi JBK-pelaaja häiritsemään lahjakkaita pelaajia sekä Jaron että JBK:n tarpeisiin. Sirjaakko saa pallon haltuunsa, etenee maalipaikkaan, sijoittaa, mutta erinomainen torjunta Juha Snellmanilta. Voisin ajatella, kun Marcel Varg on ilmoitettu avaukseen numerolla 23, sellaista numeroa kentältä ei löydy. Olisiko Marcel sitten pelaaja numero 21, Jimi Vargin poika? Siinä on Koppelomäen paikka ja Koppelomäki ampuu suoraan paremmalla vasemmalla jalallaan, mutta maalivahti Juha Snellman torjuu tuon. Osoite oli aavistuksen heikko. Siinä meinasi kyllä maalivahti Aati Riihimäki joutua olosuhteiden uhriksi. Tiedä ehkä välittyykö ruudun perusteella, mutta ainoastaan tuo. Katsotaan tämä, sitten jatketaan tarinaa. Sirjaakko taaksepäin Lehtoselta. Komea maali. Maalin tekijän osuma. Aleksis Lehtonen Sirjaakon erinomaisesta syötöstä suoraan ykkösellä oikeaan yläkulmaan. Ja näin JJK Jyväskylä johtaa tätä kamppailua 2-0. JJK pääsee riistoon ja pääsee nyt 4-4 vastaan hyökkäämään. Sirjaakko antaa laitaan. Liukkonen ehtii siihen. Keskittää. Koppelomäki ampuu. Komea maarin. Volleista suoraan ilmasta. Hienosti käytti JJK tuon ylivoimahyökkäyksensä. Ja siirtyy näin juuri ennen taukoa tässä ottelussa jo 3
2-0 johtoon. Maalintekijänä Tuomas Koppelomäki, ja oli kyllä ihan maailmanluokan osuma. Siinä on paikka ja siinä on maali auki ja siinä on 4-0 osuma. Maalivahti Joa Snellman torjuu eteensä ja kärppänä paikalla Tuomas Koppelomäki, joka iskee ottelun toisen maalinsa, eikä tässäkään kauaa nokka tuhissut. Jakson 4. peliminuutti käynnissä ja kotijoukkue johtaa 4-0. Ja kaunistelee samalla kauden kokonaismaalisaldoaan, nyt koossa jo 44 tehtyä maalia. Tämä on 22. ottelu, joten tehot ovat kyllä olleet kohdillaan. 2 maalia per ottelu. Vaasassahan on myös uusi upea jalkapallo, Hietalahden jalkapallostadion. Nyt Björkstrand perään, Riihimäki kuitenkin hereillä maalillaan. Oikeastaan ensimmäinen kerta, kun Aati Riihimäki joutuu oikein toden teolla testiin, ja hän selvitti tuon testin erinomaisesti. Offreen isänän ottein vie pallon, hukkaa sen kuitenkin sitten. Nyt on JBK:lla vastaiskun paikka. Aivan maaliviivalta pelastaa puolustus. Siinä JBK-pelaajat jo viittoilevat, että pallo olisi käynyt on maaliviivan heidän näkökulmastaan paremmalla puolella. Mutta sekä avustava että päätuomarit olivat äärimmäisen hyvin sijoittuneita. Veikkausliiga-ikoni Toni Lehtinen. Parisataa ottelua aikanaan Veikkausliigassa, niissä 70 maalia. Siirtyy Seinäjoelta Jyväskylään 2+1-vuotisella sopimuksella. 2 kuolleena syntynyttä ideaa, mutta niin se vaan menee. Nyt on Aleksis Lehtonen tekopaikassa sijoittaa, mutta Joa Snellmanilta loistava torjunta. Ranska siis tuon lohkon kärjessä, 6 pelattua ottelua, 12 pinnaa. Ei Ranskakaan ole dominoinut, 3 voittoa, mutta myös 3 tasapeliä. Muuten on pelattu paljon ristiin, tänään ei pelata ristiin. Siinä avautuu maalintekopaikka Roope Salolle, joka tuli vaihdosta sisään. Ihan fiksusti lähti hakemaan sisäsyrjällä. Korjataan, Lukas Avela on hän. Nyt JBK rakentelee yhtä melko harvoista maalipaikoistaan. Aati Riihimäki tulee tähän, eikä vaikeuksia, hän koppaa pallon. Erilaisella kokoonpanolla, todennäköisesti silloin trikoloririveissä olisi nuoria, nälkäisiä pelimiehiä, mikä ei välttämättä ole vastustajan näkökulmasta hyvä asia. Nyt ei ole hyvä asia se JBK-näkökulmasta, että Jonne Porkka murtautuu laidaltaan röyhkeästi maalintekopaikkaan. Ei tuo viimeistelykään huono ole, haki taka ala nurkkaa. Eivät juuri vastuuta ole saaneet tällä kaudella, mutta nyt hän saavat. Paavola menee kyllä siinä itseään säästämättä. Sitten on paikka. Laukaus Teemu Järvenlahden laukaus jää kuitenkin hiukan heppoiseksi. Ja Aati Riihimäki torjuu tämän. Sanoisin, että Riihimäki on aika lähellä kauden parhaan maalivahdin titteliä kakkosen pohjoislohkossa. Kakkonen on vielä niin kutsuttu valtakunnallinen sarja. Kolmonen mukaan lukee ja siitä alaspäin on sitten piirien järjestämiä. Toki kolmosestakin löytyy laatujoukkueita, ei siinä mitään. Ja kakkosessa tosiaankin 36 seuraa. Kaiken kaikkiaan Ville Kirvesojan painava laukaus nousee tällä kertaa kuitenkin ilmojen teille. Nuorten neitokaisten ryhmä ihan vieressä kannustamassa JJK:ta. Onko teillä suosikki pelaajaa? Ei. Kaikki hyviä. No se on tismalleen pitää paikkansa. Yksi hyvä oli yrittelemässä siinä maalintekoa. Hyvä liike häneltä. Hakee syöttöä fiksusti, mutta puolustus selvittää tämän.
Nyt on hurja paine luoma. Oppelomäki. Hienosti sinne tausta nousu. Aivan upea oli tuo Jonne Porkan nousu. Haki sisäsyrjällä, hakiko keskitystä vai hakiko jopa suoraan maalia? Täällä on käynyt upeasti väkeä JJK kotipeleissä. Ja hieno, hieno palkinto sitten vielä tähän ottelun tai kauden loppuhetkille ja melkeinpä myös ottelun loppuhetkille useampi. Se on kelpo tahti ja päästettyjä tosiaankin vain 12. Tämän ottelun myötä myös oma jalkapallourakkani tämän kauden osalta päättyy. Ja sitten suorapunainen. Suorapunainen Amir Aizadeh nostaa suoran punaisen ja kyllä siinä kyllä tuo oli, siinä oli sellaista turhautumista nyt sitten havaittavissa JBK:n pelaajilla tähän ottelun loppuun. Näin pilli suuhun. Viimeiset vihellykset Harjun kentältä jalkapallokauden 2021 osalta. Yleisö on tyytyväinen näkemäänsä luonnollisesti. Kotijoukkueen JJK Jyväskylän kausi päättyy komeaan 4-0 voittoon. Lopullinen sijoitus kakkosen C-lohkossa toinen. Näin on kausi paketissa. Vielä kerran kiitokset kaikille asianosaisille. Ja kiitoksia myös teille, hyvät katsojat. Toivottavasti olette viihtyneet niin tänään kuin kauden mittaankin.